Terve, piirretään naama GeoGebralla. Käynnistetään GeoGebra ja aloitetaan piirtämällä naaman ääriviivat, eli ympyrä. Ympyrän yhtälöä ei ole yläkoulussa käyty, mutta se on x toiseen plus y toiseen on, on säteinen, vaikka kaksi. Okei, vähän isompi, piksi tässä vielä, isompi mahtuu tuohon kuvaruutuun. Noin, nyt rupeaa olemaan hyvä, mutta tämä naama ei olekaan oikeasti ihan ympyrä, vaan se on soikio. Tehdään sitä ellipsiä, eli muokataan pikkasen tuota, vaikka ytä. Pitää kerrotaan sitä vähän pienemmällä luvulla, 0,8 ihan hyvä, mutta se menee vähän turha isoksi pienen. Tämä on pikkasen, 45. Nyt näyttää jo naamalta. vielä oikein. Noin, sinne tuli teksti. Katsotaan, saadaanko sille jotain. Tuolta oikeasti sopivasti klikkaamalla. niin saadaan se nimi pois. Noin. Ja nyt oikeasti me halutaan värittää toi naama. Ei väritäkään sitä reunaa, vaan se alue, mikä on pieni. Uudestaan tuolta. Väri. Läpinäkyvyys sieltä joku kupasseli No nyt ei näe yhtään tuota takaa. Taas täytyy pistää pikkasen läpinäkyvyyttä päälle, päälle, että nähdään. Piirretään seuraava. Silmät. Se on samanlainen ympärä. X toiseen plus Y toiseen on säde on vaan pienempi. Kymppi on liian iso. Kutonen on vähän iso. Neloninkin on iso. Mikäs tässä olisi? Se pikkasen tota sitä tai ellipsiksi oikeastaan. Nyt rupeaa aika hyvältä, mutta se on väärä paikka, ei tämä ole yksi kykloppi. Eli siirretään vähän tuota ytä. Jos y miinus neljä, niin se nousee ylöspäin. Y miinus kolme, on aika hyvä kohta, ja täytyy vähän ottaa Jos Kolme, sama juttu x, x siirretään vähän se. x miinus kolme, niin silloin se on kolmos. Hei, sieltä se rupeaa tulemaan. Otetaan nimi pois, päätetään sille väriä, ja otetaan toi läpinäkyvyys. Ja nyt siinä on se pelkkä viiva. Tässä on nyt vähän sähläistä tuolta käännetään toi, ei tule tässä rajaviivaa, vaan toi. Noin. Mitäs sitten? Tehdäänkö toinen silmä? No, duplikoidaan toi. Sama. Päästään paljon helpommalla. Siirretään vaan symmetrisesti tuota x niin toiselle puolelle. Pistää siihen pluskoon. Se olisi siinä. Ja sitten taas toi muokkaus. Sähläystä. noi Silmät näkyvissä. Taas ja tehdään sinne pupillit. Tai mustuais. Eli vähän pienempi. Noin. Siirretään sitä siitä vähän se. Kohtuu hyvä. Kohtuu hyvä mielenkiintoista. Se sanoi, että viivan tyyppi on solid, mutta se oli silti, silti ne niin katkuviiva. Geogebra on pikkoinen. Mutta sitten se toinen silmä. Siirretään tota X taas tuolta ja fiksataan tuolta. rupeaa jo näyttää paljon mukavammin. Sitten piirretään suu tälle kaverille tehdään se parapelista x toiseen ja sitten täytyy laskea sitä vähän alemmas. Vaikka tuonne, olisiko toi sopiva mittari, mutta se on vähän tiukka, täytyy tehdä vähän loivempi, niin silloin täytyy pienentää, pienentää tuota kerrointa. 0,4 x. No niin, 0,3. Rupee hymy leviämään ja vielä pikkasen alemmas. No sitten me halutaan vielä, että se on tota... Hymy ei saa levitä naaman ulkopuolelle, eli pistetään tuohon rajoitusseihin. Miinus neljä on pienempi kuin x on pienempi kuin neljä. Haa, Sieltä rupeaa hymys näkymään. Aika hyvä, siis sanoinkin. Kopioidaan se. Ja aika jänne taas. Kirjoittaa eri tavalla, mitä se näkyy. Korkeammalle. Ja sitten loivempi. 0.2, 0.1 ja vähän päälle. 0.11. Nyt sieltä tuli komia hymy. Ja pistetään tuolta sitten taas noin tekstityksen pois. Värit päälle ja voidaan vetää viivan paksuuttakin vähän suurempaa. Nenä pitää. Tehdään tämä yksinkertainen nenä, pari mustaa nenän reikää. Ihan passeli. No ympyrät me osataan tehdä. Se siirretään vielä vähän sen tuonne oikeaan kohtaan sitä. Ja onko se nyt sitten ympyrä tai ellipsi? Ei sillä ole niin väliä tässä taideteoksessa. Musta väri, läpinäkyvyys pois siinä. Tehdään toinen samanlainen. on tuonne vaan plussa, niin se tippuu sieltä. Ja säädetään. No, nekin ehkä pystyy tuolta ohjelmallisesti säätämään, mutta menee se tällä No ei. Alkaa olemaan koika kome. Tuohon voisi tehdä vähän punaa poskiin ja vaikka silmäripset. Silmäripset saadaan tehtyä muutamasta suorasta. Se on aika kova homma niitä käsin ruvetaan laittamaan. Niin mä en tähän nyt laittanut kuin muutama, mutta te voitte sitten laittaa enemmän. Eli tehdään yksi x suora yhtälö, se on kx plus p, eli kulmakerron kertaa x plus vakiotermi. Nyt se on aika lailla oikeassa kohtaa, sitten vaan säädetään tuo x sopivaksi. Tai sa saali rajoitusehto, että 18 minne saakka. Kolmonen on menee vähän yli, kakkonen niin on aika hyvä, mutta se menee pikkasen silmiin yläpuolelle. Silmäluometkin olisi komea tehdä, mutta jätetään. siinä rupesi olla ensimmäinen pätkä. Tehdään toinen, ja taas siinä lukee y1x, mutta silti se lukee, että if ja rajoitus. Pikkasen siirretään noita, tuosta on vähän sen käsipeliä. Nämähänkin voisi automatisoida. Täällä on esimerkiksi sekvenssikäsky, mutta sen käyttäminen on kohtuu vaikeaa ja hahmot. Ja muutama viivan piirtäminen menee käsi. käsi, helpommalla kuin automa. Ja sitten se menee eri paikkoihin, josta helposti painaa väärää nappia ja väärää kohtaa. Ja sitten siinä taas olla. Mutta kyllä se siitä on. Ja vielä yksi. Vähennetään vakiotermiä vähän alaspäin ja sieltä Aika hyvältä näyttää. Siinä on Y1, G ja H. Xn ja kaikilla on sama kulmakerroin kolme. Vakiotermi vaihtelee 1 yksi, miinus kaksi, miinus kolme. Vielä yksi, miinus neljä. Ja sitten täytyy säätää tuota aluetta, missä se näkyy. 2.8 ja jonnekin kolmoseen pitäisi mennä. Tuli vahingossa 2.3 eikä näy missä. No, sieltä tuli silmäriipsi. Sitten tarvitsisi toiselle silmälle tehdä toiseen suuntaan. No silloinhan se kulmakerroin olisi negatiivinen. Mutta pistetään tuon laiskutuksen kunniaksi vähän otsaryppyä sinikäyrä on tämmöinen hieno jaksollinen käyrä. Sini 4x näyttää menevän tuolla ja siirretään sitä vähän ylöspäin, eli pistetään siihen plus 6 tuonne perään. Ja taas, että halutaan se näyttää vaan tuossa otsalla. Miinus nelosesta, x kulkee neloseen. Ki kolmosesta 3 kol, miinus kolmosesta kolmos. Jos se pikkasen tehtäisiin vielä matalammaksi, sini kulkee käytännössä miinus ykkösestä ykköseen, niin kerrotaan sen 0,2, niin nyt se on paljon matalampi. Aika hyvä, etten sanoisi. Tehdään, kopioidaan toi ja muutetaan pikkusen tota vakiotermiä. Tuosta, jos se nyt luki toi kutonen, pistetään siihen 5,8, niin se on vähän alapuolella. Siinä rupeaa kato. Vaikka hymy on, niin otsarypyt näkyy jo. Tarvittaisiin vielä hiukset. Tehdään hiukset taas parapelilla. Samanlaisesti kuin suuki. Nyt suu on ylöspäin aukeava parapeli, niin tehdäänkin alaspäin aukeava. Eli toi on x, toiseen on ylöspäin aukeava parapeli, mutta pistetään siihen miinusmerkki eteen, niin se lähteekin alas. Koska toiseen sitten täytyy pikkasen siirtää päälaelle, ja sitten rajoitetaan, että mistä kohtaa se menee. No jos se nyt lähtisi vaikka tuota miinus ykkösestä ja jatkuisi tonne kakkoseen saakka, tulisi tonne, kun se nyt piirtää tuonne taakse. Se ei tarvitsisi tuoda tuohon eteen Tein se sieltä, mutta tuosta ei löytynyt tämmöistä, ei näkynyt, että millä se tuodaan. Se voi johtua tuosta läpinäkyy, Ja tietenkin kato vihreät hiukan. ei ole semmoista paikkaa. Mikä... Ja toinen hius haitua sinne vielä. Y3x-funktiona on miinus, tehdään vähän loivempia. niin 0.9x toiseen. Ja se täytyy nostaa tuonne ylös taas, plus 8, no sehän näyttää ihan samalta toi 0.9, eli pistetään sinne pikkasen lisää 0.4, vaikka se on pikkasen leveempi nytte, 8, joo, se lähtee tuosta vierestä, ne voisi tietenkin pistää vaikka alkamaan samastakin kohtaa, eli kun tuohon pistäisiin tuohon toisen asteen yhtälöön, kun siinä on x toiseen plus 8, niin pistäisiin siihen x toiseen plus 2x plus 8, tai jotain X-kertoimia, niin se siirtyisi, siirtyis pikkusen, mutta sitä saa kyllä siirtymään. Mutta kyllä se sieltä rupeaa aika hyvältä näyttämään. Siinä se tyytyväisenä kattelee maailman menoa. No sitten netistä, kun katsoo erilaisia vaihtoehtoja, ideoita, mitä niitä on tehty, niin onhan näitä aika hienoja, aika hienoja naamoja. Siinä olisi. Sitten vaan itse kokeilemaan ja tekemään. Kyllä se siitä sujuu, ei se helppoa, ole, mutta onnistuu.